tehdään tämmöinen aikamatka. Elikkä siitä on nyt 3,5 vuotta suurin piirtein, kun käytiin Pesäpuun lähemmäs hankkeen kanssa tutustumassa Lontoossa. Ja sit mä ajattelin vielä siitä sukeltaa vähän kauemmas, eli musta on tärkeetä, että tiedetään niin kuin millainen Häkni oli silloin, kun tätä ruvettiin kehittämään, minkälaisiin olosuhteisiin tämä malli on luotu. Ja kaivelin vanhoja tilastoja, koska Häkni tänään ei ole ollenkaan sama kuin Häkni oli silloin 2000-luvun alussa, kauhean kun se kuulostaakin ihan historialliselta. Mutta tämä oli siis aika ennen olympialaisia ja aika ennen kuin Häkni on sitten gentrifioitunut aika reippaasti sen jälkeen. Mutta silloin väestöpohja oli hyvinkin kirjava, oli paljon maahanmuuttajataustaisia. Häknissä oli Lontoon korkein työttömyysaste ja hyvin vähän ihmisiä, jotka omisti oman asuntonsa. Ja vuokralla oli, joista oli iso osa kaupungin toimesta asuivat niin kuin kaupungin asunnoissa, ja 5000 taloutta oli tämmöisissä, siis oikeastaan kodittomia, että he asu bed and breakfasteissa sitten. Häkni oli Englannin köyhimpiä alueita ja rikostilastot oli aika surullista luettavaa, ja siellä oli tosi paha maine. Elikkä tämmöisissä olosuhteissa sitten töitä tehtiin. Ja tietysti aika toivottomalta ja turhauttavaltahan se on sitten tuntunut, koska kyseessä on ollut niin hirveän kaoottiset olosuhteet, että ei ole pystynyt panostamaan vaan siihen lapseen ja vaan siihen perheeseen, kun siinä ympärilläkin on kaikki ollut ihan sekaisin. Ja kun ne tarpeet ja ongelmat perheissä on ollut niin hirveän erilaisia ja monimuotoisia ongelmia, ja silti olisi pitänyt ne kaikkien yksilöiden olosuhteet ja yksilölliset ongelmat pystyä ottamaan huomioon niissä tukitoimissa. Eli aika epätoimiva paketti, missä on töitä tehty. Mutta sitten tapahtui jotain. Ja se jotain teki sen, että sosiaalityöntekijät, jotka oli ennen istynyt 80% työajasta työpöydän ääressä, naputtelemassa konetta ja plaraamassa papereita, sen jälkeen he vietti 80% työajasta perheiden kanssa. Eli tehtiin tämmöinen keikahdus. Huostaanotot väheni 40%, ja kun Häknin lastensuojelun sosiaalityöntekijät vaihtui niin kuin vyöröovesta suurin piirtein, niin tapahtui jotain, jonka jälkeen oli aika harvinaista, että siellä ylipäätään oli työpaikka auki. Ja jos oli työpaikka auki, niin sinne oli hirvittävä tunku. Henkilökunnan sairauspoissaolot väheni 55%. Sitten siellä oli ennen tätä 50% työvoimasta tämmöisiä niin kuin henkilöstövuokraamon kautta, mutta tämän jälkeen taisi olla 7%. Ja silti, vaikka kaikki tämä näyttää niin hyvältä, niin ne kokonaiskustannukset kuitenkin laski. Ja sitten Häkni sai sit ensimmäisenä ja maan ainoana Ofstedin luokituksessa Outstanding-merkinnän, mikä oli tietysti hienoa. Ja mitä siellä sitten oikein tapahtui? Musta se on niin mahtavaa, että mä aina haluan niin kun pistää tämän kuvan, että tähän pitää niin kun vissiin pitää niin kun jätskitöt. Siis kaksi ihmistä on, mitä siellä tapahtuu. Ihan vaan kaksi. Ja Isabel Trowler ja Steve Goodman ovat molemmat hyvin eri oloista lähtöisin ja vähän erilaisen uran tehneet, mutta löysivät itsensä sitten yhteensattumien kautta vuonna 2005 samasta työpaikasta. Ja siellä sitten ihmettelivät maailman menoa ja
kuuntelivat sitä huokailua ympärillä ja katsoivat sitä toivotonta työilmapiiriä. Ja sitten he päätti, että nyt riittää tämä, että mietitään, että mikä mättää, koska siitä oli kaikki hyvin samaa mieltä, että huonosti oli asiat. Ja sitten he istuivat ja miettivät, että mut mitä sitten pitäisi tehdä. No, he muutaman kuukauden hiosit tätä sotasuunnitelmaa ja kutsuivat sitä hiljaiseksi vallankumoukseksi, koska he sitten päätti, että pitää pistää koko systeemi kerralla uusiksi. Eli ei auta nyt, että vähän tilkkuja sieltä täältä kurotaan, vaan keikautetaan kaikki kerralla. Ja 2006 he oli sit siinä vaiheessa, että oli tämä paketti koossa ja sitä lähdettiin sitten viemään. Ja he otti tämmöisen kuin McKinseyn 7S-mallin, mikä itse asiassa tulee tämä on niin kuin organisaatioiden kehittämiseen kehitetty, eli ei ihan sosiaalityön tuttuja käytössä oleva ajatusmalli ollenkaan, mutta he ajattelivat, että just sen takia, että jos koko systeemi niin kuin natisee liitoksissaan, niin sitten täytyy lähteä siitä, että ihan kaikki täytyy pistää uusiksi, ja tämä on nimenomaan sitä varten kehitetty. Mä oon sitten itse suomentanut noin, että kun sen nimi on 7S-malli, niin mä oon sitten keksinyt noin, ne ei ole ihan hienoa suomea, anteeksi vaan, mutta tässä niin kuin lähdetään siitä, että täytyy olla yhteiset arvot, sitten pitää olla strategia, sitten pitää olla struktuuri, systeemi, staili, henkilöstö ja osaaminen. Ja joka ikinen osa-alue täytyy olla sitten hyvin tarkkaan mietitty. Eli lähdettiin sitten siitä, että jos yhdessä tehdään, niin kaikilla pitäisi olla aika hyvä näkemys siitä, tai siis kaikilla pitäisi olla sama näkemys siitä, että mihin suuntaan me ollaan menossa. Ja siellä paitsi, että nämä olosuhteet muutenkin oli semmoisia kuin ne oli, siellä oli aika hiljattain ollut pari hyvin surullista tapausta, jotka media sitten sillä myytiin paljon lehtiä ja jonkun pää oli saatava pukille, niin siihen oli sitten yritetty jotenkin tarttua sillä, että me saataisiin aina tietää, että kuka teki väärin tai kuka nyt päätti väärin, niin paperi, tämä paper trail on siihen kaikista paras. Eli kun on tarpeeksi paperia, mihin pistetään tarpeeksi rasteja ruutuun ja aina jonkun nimi alla, niin sitten löydetään helpommin se syy tai mieluummin se syy pää tälle ongelmalle, jos jotain on tapahtunut. Ja siitähän tietenkin seurasi, että ihmiset, siis työntekijät pelkäs. Enhän mä halua olla se, joka ajatteli vähän väärin. Niin hyvin herkästi silloin, jos yhtään tuntui siltä, että tässä ei ehkä ole kaikki ihan hyvin, niin napattiin lapsi huostaan. Sitten on ainakin tehty jotain. No, mutta tässä sitten Isabel ja Steve, vaikka tulivat niin erilaisista lähtökohdista, niin tämä oli niin kuin heille se johtotähti. Et perhe pidetään yhdessä aina, kun se vaan on mahdollista ja niillä resursseilla, mitä siihen tarvitaan. Et se on se ensisijainen päämäärä. Mä tiedän, että Suomessa tämä ei ehkä tunnu niin ihmeelliseltä, mutta heille tämä oli tosiaan se, mihin he sitten ajattelivat, että tähän täytyy pyrkiä. Mutta sitten he myös kyllä laittoi semmoisen disclaimerin tänne, että sitten kuitenkin, jos tuntuu siltä, että nyt täytyy tehdä jotain, niin silloin ei jäädä niinku ihmettelemään ja katsomaan, että no, mut jos vielä vähän aikaa kokeiltaisiin, vaan sitten täytyy tapahtua ja kiireesti. No, sitten näistä lomakkeista ja rastiruutuun lähdettiin siihen, että lapsen etu pitää aina olla ensin.
Eli kaikki tämän systeemin osat etsii ja löytää sen ratkaisun yhdessä. Siinä on perhe, siinä on työntekijät, siinä on kaikki perheen ympärillä olevat. Perheitä tuetaan löytämään ne omat voimavarat ja luottamaan niihin. Kaikki arviot ja päätökset tehdään tunneälyllä ja lähdetään siitä, että on yhteistyö ja kunnioitus, joita sitten niiden mukaan mennään. Ja lapsen etu ei ole koskaan prosessijohtosta. Nyt mä luulen, mä yleensä puhun niin nopeasti, niin nyt pitää pistää vähän vauhtia. Elikkä strategia oli tämä, että kun saadaan ne huostaanotot vähenemään, niin sit vapautuu resursseja ja rahaa. Että pystytään tekemään sitä, mitä oikeasti halutaan. Häknistä pitäisi tulla semmoinen paikka, missä ihmiset oikeasti haluaa olla töissä. Ja missä voi tehdä tehokasta työtä ja ajatuksella. Ja sit pitää olla niin kun mahdollisuudet pysähtyä miettimään näitä tarkoitusperiä ja vaikutuksia. Ja lähdetään siitä, että perheiden kanssa rakennetaan positiivisia suhteita, että meillä on oikeat ihmiset oikeilla paikoilla. Tämä rakenne on ehkä se, mitä jos muualla on poimittu rusinat pullasta, niin Englannissa monet kokeili tätä, mutta tämä oli varmaan se juttu. Että jos meilläkin pistettäisiin tiimit Hackneyn mallin mukaan, niin päästäisiin samaan tulokseen. Mutta sehän ei sitten kuitenkaan ollut se avainasia, vaan tämä oli ehkä se, mikä mahdollisti kaiken tämän muun. Tarkoitus oli, että saadaan eri alueiden ja eri näkökulmien asiantuntijat koolle lasten ja perheiden auttamiseksi. Ja tämä yksikkö, tämä tiimi keskustelee joka ikinen viikko joka ikisestä lapsesta, että kaikki tietää sen perheen asiat. Jos perheen mummo tai sisko tai lapsi tai joku soittaa, niin heille täytyy saada vastaus siltä ihmiseltä, joka sattuu olemaan paikalla. Ei siltä omalta sosiaalityöntekijältä, joka on ehkä sairaana tai lomalla tai lopettanut. Tämä rakenne on tosi tärkeä, mutta sen täytyy myös joustaa. Ja sitten tämä ei kuulu mulle tai tämä ei nyt kuulu mun työkuvaan. Sitä ei saanut tässä mallissa olla. Systeemi. Toimintamallit ja prosessit ja rutiinit on tärkeitä, mutta jotta niitä myös käytetään, eikä vaan tiedetä mitä pitäisi tehdä, niin ne täytyy olla yksinkertaisia ja ne täytyy olla älykkäitä ja käytännöllisiä. Päätökset tehdään läpi niin lähellä perhettä kuin mahdollista. Jos perhe tarvii 20 sen takia, että lapsella on liian pienet kengät, sitä ei tarvitse käydä erikseen 3 paperilla pyytämässä, vaan se täytyy saada perheelle heti käyttöön. Se tarkoittaa, että henkilökuntaan on luotettava. Ei voida olettaa, että jos ihmiset saa, niin ne tekee ihan päättömiä huonoja päätöksiä ja tuhlaa rahaa. Eli lähdetään siitä, että ihmiset tekee parhaansa. Mutta kun ennen tiedettiin aina, kuka oli se syntipukki, nyt päätettiin siihen, että se yksikkö jakaa sekä vastuun että riskit. Täältä ehkä poimisin tämän keep moving. Kaikki on matkalla. Perhe on matkalla, työntekijät on matkalla ja pääasia on, että kaikista tuntuu, että me mennään eteenpäin. Me ei junnata paikalla. Perheet täytyy tuntea. Tässä täytyy olla tekemisfokus, eli kokeillaan. Jos me tehdään jotain eri lailla, niin tuloskin on erilainen. On hirveän tärkeää tuntea, että seisoo päätöstensä ja sanojensa takana, mutta on yhtä tärkeää, että uskaltaa tehdä väärin. Että uskaltaa kokeilla, uskaltaa mokata, uskaltaa olla väärässä. Ei ole olemassa yhtä suurta totuutta. Kellään ei ole totuusmonopolia. Vaan nimenomaan niin, että me tehdään yhdessä. Kun tätä perhettä tarkastelee moni eri alan asiantuntija, moni ammattilainen ja moni sen perheen tunteva, niin mitä suuremmalla todennäköisyydellä joku on oikeassa siinä, että mitä pitäisi tehdä. Joo. Tavoitteet pitää olla korkealla, niin sitten tuloksetkin on. Ja
sanoisin, että tämä suhdetyö niin ei tarkoita vain sitä, että niihin perheisiin rakennetaan niitä hyviä suhteita, vaan myös, että panostetaan siihen, että siellä työpaikalla on kaikilla hyvä olla. Kun lasten ei tarvitse olla ongelmia, ei ole ongelmalapsia, ei myöskään kenelläkään ole paineita korjata niitä ongelmalapsia. Kun katsotaan sitä koko systeemiä, perhettä ja ympäristöä, jossa se lapsi on, niin ne ongelmat ja ratkaisut ja vastuu löytyy myös sieltä. Tämä tarkoittaa, että se painopiste muuttuu kokonaan. Ihan niin kuin siellä työpaikalla ei etsitä sitä syntipukkia tai sitä syypäätä, niin sitä ei myöskään tehdä perheessä. Kun se vastuu kaltoinkohtelusta, jos nyt siitä on kyse, ei ole enää siinä yksilöllä, vaan ajatellaan systeemisesti, niin saadaan aikaan se pysyvä muutos. Ja musta tässä on tosi kuvaava tämmöinen esimerkki, että sanotaan nyt, että lapsi pinnaa koulusta ja äiti käyttää huumeita. No, jos saadaan se äiti lopettamaan se huumeiden käyttö ja hän käy seuloissa ja kaikki näyttää siltä osin olevan kunnossa, niin hyvä niin, eiks vaan. Mutta silloin helposti käy niin, että jos ei kaikki ollutkaan hyvin, niin se kierre alkaa alusta. Jos tätä asiaa ihmettelee enemmän kuin yksi ihminen, joku ehkä hoksaa, että hei, mitenhän siellä kotona on asiat? Onko joku syy siihen, miksi äiti käyttää huumeita? No kas vaan, isä on väkivaltainen. Ne huumeet on äidin coping-keino. Ja kun nyt siellä kotona kerran ollaan, niin huomataan, että kuushenkinen perhe asuu yhden makkarin pienessä asunnossa. Ja ehkä jos heillä olisi vähän lisätilaa, ja ehkä jos isä saisi myös vähän tukea ja apua, niin se väkivalta ehkä loppuisi. Sitten äidin ei tarvitsisi käyttää huumeita. Lapsen ei tarvitsisi pinnata, kun hänen ei tarvitse olla kotona katsomassa, että äitillä on kaikki hyvin. Eli katsotaan vähän laajemmin. Ja sitten kaikkien ajatus siitä, että mikä tässä voisi olla ja mitä tässä voisi tehdä, niitä kaikkia kokeillaan. Työpaikka on se turvasatama. Ihan niin kuin pieni lapsi tarvii sen turvasataman, mistä maailmaa ihmetellään, niin tarvii myös työntekijä. Eli se oma tiimi on se turvasatama, mistä uskalletaan lähteä sinne ulos maailmaan kokeilemaan ja mihin palataan tankkaamaan. Täyttä varmuutta ei koskaan voi saavuttaa, vaan täytyy elää sen kanssa, että hope to cope, nyt on viimeinen. Eli mä tänne kokosin vaan vähän makupaloja siitä, mitä niin kun Steve on halunnut eniten ehkä nostaa esille. Tässä ei varmaankaan ole läheskään kaikki hänen viisauksista, mutta uteliaisuutta ja avoimuutta peräänkuulutetaan. Kun ei voi tietää, niin uskaltaa arvailla. Ja sitten ei myöskään tarvitse olla puolusteleva ja konfliktihakuinen. Se, että tarkoitusperät on hyvät, ei riitä suhdekeskeiseen työhön eikä suhdekeskeisessä työssä, vaan sitä tehdään empaattisesti. Jos perheisiin suhtaudutaan empaattisesti ja jos perheestä tuntuu siihen, että hei, tämä ihminen uskoo muhun, muhun luotetaan, perhe uskaltaa myös sanoa, mitä siellä kotona oikeasti tapahtuu, miltä oikeasti tuntuu ja mitä mä oikeasti tarvisin. Kun on tarpeeksi vahva näkemys siitä, mihin pitäisi olla menossa, kun se visio on tarpeeksi vahva, kaikki pikkuasiat järjestyy. Steve ja Isabel riiteli muutaman kuukauden tästä mallista, että joka ikinen lomake, joka oli pakko olla, olisi oikea, niin he päättivät, että he ikinä kompromissaa, vaan he riitelee niin kauan, että he on yhteisymmärryksestä siitä, että tämä on nyt, tämä on oikein. Tässä oli vahva näkemys takana. Ja pitää aina myös muistaa, että kun tehdään hypoteeseja siitä, mikä on huonosti, pitää myös tehdä nollahypoteesi. Jos musta tuntuu, että tässä ongelmana olisi tämä ja ratkaisu voisi olla tämä, mun pitää myös muistaa, että ehkä se ei ollutkaan niin. Eli ehkä tämä avoin mieli, avoin suhtautuminen ja se kyky muuttaa mieltä ja toimintatapoja olisi yksi niistä tärkeimmistä. Tässä nämä Häknin terveiset.